Sarvikuonon sarvi ei ole luuta, vaan keratiinia, kuten ihmisen kynnet. Kallo ei näytä erityisen sarvikuonomaiselta ilman sarvea. Kallossa ammottaa silmien, leukalihasten ja sierainten aukot, aivan niin kuin millä tahansa eläimellä. Isosarvikuono, joka elää Afrikan eteläisimmissä osissa, on ollut sarvikuonolajeista onnekkain. Suojelu on onnistunut hyvin. Viime vuosina tilanne on kuitenkin nopeasti huonontunut. Lajia uhkaavat salametsästäjät, jotka myyvät sarvia potenssilääkkeeksi. Luonnontieteellisen museon isosarvikuono on peräisin Etelä-Afrikan Chulumaasta, josta se löydettiin kuolleena toukokuussa 1998.